Hei vaan, rakkaat ystävät, ja tervetuloa jälleen uusimman keskiympyrän pariin. Tällä kertaa meillä on vieraita Helmareista, eli Suomen maajoukkueesta, nimittäin Joona Tynnilä. Otetaan hetken kuluttua linjoille. Joona Tynnilä, vantaalaislähtöinen jalkapalloilija, joka on kulkenut VJS:n, Tipsin ja HJK:n kautta Norjan pääsarjaan Brannin riveihin, ja tahkoa siellä nykyään Champions Leaguea. Tämä kulunut vuosi on ollut kyllä aikamoinen Tynnilältä, kun ajatellaan, että kausi HJK:ssa käynnistyy ja nyt sitten loppukausi Brannissa ja Champions Leagueassa. Joten upeasti on tämän naisen ura edennyt ja totta kai hän alkaa olla vakiokasvoja myöskin tuolla Helmareiden puolella. Otetaan Joona Tynnilä mukaan ja kysellään, että mitä kuuluu? Joona Tynnilä, hei, hyvää iltaa. Iltaa. Mitäs sinne Norjan päähän kuuluu? Tänne kuuluu oikein hyvää. Meillä on vielä kausi meidän joukkueella käynnissä ja treenit. Ja, no, kohta päästään vähän joulunviettoon, mutta ennen sitä vielä pelin jäljellä. Kyllä, teillä on iso peli vielä tällä viikolla Champions Leagueassa, mutta mites toi joulu, niin millä tavalla meidän sitten sen viettää ja onko pitkät lomat edessä? Joulun tuun viettään Suomessa ja meillä on joulusta oikeastaan uuteen vuoteen vapaata, että sitten meillä on tietty tammikuussa vielä 2 peliä jäljellä, niin ei saada ihan niin pitkää lomaa siihen, mutta kiva päästä kuitenkin vihdoin silleen vähän pidemmäksi aikaa Suomeen käymään. Kyllä. No sä oot nyt Norjassa, tosiaan siirryt HJK:sta Branniin ja oot ollut siellä nyt niin kuin, mitäs tässä, joku sen kuukauden nyt ainakin, kohta semmoisen puoli vuotta, niin millä tavalla sä oot asettunut sinne? Onko se ollut hankalaa lähteä ensimmäistä kertaa ulkomaille? No siis oikeastaan yllättävän hyvin mun mielestä, että mä jotenkin ootin, että olisi ollut vaikeampaa, mutta sitten musta tuntuu kuitenkin, että kun ei tämä ole mikään semmoinen hirveän iso kulttuurisokki tai niin kuin ylipäätään on tämä aika samanlainen maa ja sitten no itse asiassa, kun täällä on myös siis toinen suomalainen Nanne pelaamassa, niin se on auttanut kanssa tosi paljon. Niin oikeastaan mä oon tosi hyvin asettunut tänne. Kyllä. Ja nythän me saatiin itse asiassa kuulla tuossa noin, että sinne tulee nuorta tuonne poikapuolelle tai miespuolelle. Daniel Riihilahti siirtyy myös sinne, niin meinaatteko te ottaa Danielinkin sinne siipien suojaan sitten? No, tarvittaessa varmaan jo. Kyllä. Jos palataan tuohon niinku siirtoon klubista Braniin, niin miten se kaikki tapahtui? Oliko Bran pitkään ja sun perässä vai menikö asiat nopeasti ja helposti? No oikeastaan aika nopeasti, että no, täällä vaihtui siis valmentaja kesällä niin kuin vähän ennen kuin mä tulin tänne ja sitten niin sen uuden valmentajan kautta niin kuin se oli sitten halunnut hankkia mut tänne. Ja oikeastaan silloin kesällä, olisiko se ollut joku pari viikkoa siitä, kun mä ehkä 3 viikkoa siitä, kun ekaa kertaa kuulin, että Brann on kiinnostunut, niin sitten lähinkin jo tänne. Silleen aika nopeasti. Pitikö pitkään miettiä ratkaisua, että lähetkö? No, ei oikeastaan. Tai tietty, koska niin kuin, oli pelannut vaan Suomessa, niin olihan se sillä tavalla niin kuin, iso päätös, mutta sitten oikeastaan, en mä tiedä, niin kaikki oli silleen, että tuntuu, että tämä on niin kuin, hyvä paikka lähteä, ja sitten mullakin oli niin kuin, tosi hyvä fiilis, niin sitten loppujen lopuksi tuntui, että se oli aika helppo päätös. No, onko sun arki nyt muuttunut jotenkin silleen radikaalisti? Niin kuin tiedetään, niin Kansallisliigassa ei ole montaa seuraa, missä pystyy niin kuin ammattimaisesti pelaamaan jalkapalloa, mutta HJK on kuitenkin yksi niistä, niin onko tämä niin kuin arki jotenkin muuttunut nyt, kun siirryt Norjaan pelaamaan?
No on muuttunut. Siis meillä on täällä niinku oikeastaan siis semmoisia 10-3 päiviä. Tai silleen, että meillä on aamupala, palaveri, sitten treenit, sali, lounas ja sitten niinku loppupäivä vapaa. Kun sitten taas HJK:ssa me kuitenkin treenattiin silleen, että oli niinku parit aamutreenit ja sitten pääosin niinku treenattiin illalla tai iltapäivällä ja sitten ei ollut niinku mitään ruokailuja tai näin, niin täällä on niinku aika tuollainen selkeä arkirytmi. Kyllä. Ja varmaan semmoinen niin kuin steppi vielä enemmän niin kuin ammattimaisempaan suuntaan. Joo, on kyllä. Kyllä. Niin sanoitkin tosiaan, että Nanne Ruuskanen, hänkin oli vieraana tässä Keskiympyrässä silloin, kun hän teki siirron Norjaan, niin on jeesannut sua siinä sopeutumisessa. Oletteko te kämppiksi vai muuten paljon tekemisissä? Ollaan kämppiksi. No niin, hyvä. Terkkuja sinne. Mä sanon. Jos nyt mennään, puhutaan miten kausi Brannissa on mennyt ja Champions Leagueasta haluan puhua vielä lisää, mutta jos mennään sille kronologisessa järjestyksessä, niin millä tavalla sä ja miten sä päädyit aikanaan ja alun perin jalkapallon pariin tuossa, kun kaiveli Wikipediasta ja muualta, niin VJS on se sun ensimmäinen seura. Oliko se tosiaan se, että sä menit Joo. VJS ensimmäisen kerran? Joo, itse asiassa se oli vähän tuollainen erikoinen. Siis meidän ala-asteella mun yksi luokkakaveri toi siis niin kuin kouluun mainoksia, että aloittakaa jalkapallo. Ja sitten mä olin yhdellä mun kaverille, joka asuu mun naapurissa. Sitten mä olin silleen, että mennäänkö treeneihin, kun me saatiin joku tämmöinen lappu, että tervetuloa, ja en tiedä, jäin sitten sille tielle. Minkä ikäinen sä olit silloin, kun sä aloitit? No, mä olin just täyttämässä 8. Joo. Oliko sulla sitä ennen, niin kuin, oliko jalkapallo jotenkin kiinnostiko se sua, tai olit sä pelannut niin kuin, pihapelejä tai jotain muuta? Niin kuin, oliko sulla semmoista jalkapallotaustaa perheessä? Siis ei oikeastaan. Että mä en muista pelanneeni niin ennen sitä niin kuin yhtään jalkapalloa. Et tietysti sitten mun isä on pelannut jalkapalloa, mutta sitten silläkin oli enemmän niin kuin sitten jääkiekko se laji. Tuntuuko se futis sit, kun sä menit sinne, katsoit sen mainoksen ja menit ekaa kertaa kaverin kanssa treeneihin, niin muistat sä niitä fiiliksiä, mitä silloin tuli silloin ekoistreeneistä tai ylipäätään sit lajista? En mä tiedä, mä en muista hirveästi niinku fiiliksiä, varmaan ihan hyvät fiilikset, jos mä sitten näinkin pitkään on jatkanut, mutta en mä tiedä, semmoinen mitä mä muistan jotenkin, että meillä oli tyyliin, en mä tiedä, oliko se, mä olin jonkun viikon pelannut varmaan ja oli niinku eka peli ja sitten me hävittiin se peli 9-1, mutta mä tein meidän ainoan maalin. Se on, mä en tiedä sitten, ehkä siitä jäi joku tosi hyvä fiilis tai en tiedä, mutta Oliko se silloin toki, niin kuin tiedetään, nuorempana pelataan pienempiä pelejä ja jokainen pelaa vähän jokaista pelipaikkaa, mutta missä vaiheessa aloit niin kuin valahtaa sinne puolustuslinjaan? musta tuntuu, että no ehkä silleen kunnolla sitten kun mä vaihoin niin kuin Tipsiin, eli joskus varmaan niin kuin 4 vuotta olin pelannut siinä vaiheessa. Et niin kuin, olin mä tietty pelannut just ennen sitä puolustajanakin, mutta sitten musta tuntuu, että VJ:ssä silloin niin kuin vielä pienempänä tuli pelattua enemmän semmoisia hyökkääviä rooleja. Oliko sulla silloin nuorempana, niin oliko sulla jotain muita lajeja vai oliko se niin kuin futis, mikä vei kaiken mielenkiinnon ajan? Ei oikeastaan, siis mä vuoden harrastin ennen kuin pelasin futista niin aerobikkia, mutta Joo. se oli vaan vuosi.
Okei. No niin tosiaan sä sit VJS:stä lähit tipsiin oliko se niinku semmonen, menit se kavereitten kanssa vai hoit se jengiä vai oliko tipsissä vaan niinku paremmat mahdollisuudet treenata vai muistat sä yhtään, mikä sen siirron takana silloin oli? No itse asiassa silloin oli, no siis TIPSin niin kuin 01 ikäluokka, mihin mä siis kuulun, niin se oli niin kuin ollut aika ylivoimainen aina. Niin, ja sitten kun se oli myöskin lähellä, niin kuin sitten missä me asuttiin ja näin, niin sitä kautta varmaan päädyin sinne. Mutta joo, silloin VJS tuli niin kuin muutoksia silleen niihin joukkueisiin ja näin, niin sitten me ehkä oltu niin kuin muutama tyyppi siihen niin tyytyväisiä, niin sitten päätettiin, että vaihdetaan seuraa. Niin tosiaan se tipsin 01 ikäryhmä, niin siitä on noussut paljon pelaajia, jotka pelaa niin kuin huipulla edelleenkin ja sä tietysti lukeudut niihin, niin mikä oli sen niin kuin salaisuus sun mielestä, vai oliko se silleen, että sinne vaan niin kuin haalittiin kaikki parhaat, vai oliko siellä niin kuin paras valmennus, paras ympäristö? No musta tuntui, että se ei niinku ollut silleen, että sinne haalittiin pelaajia, koska just ketä nyt sireenit pelaa niinku myös maajoukkueessa näin, niin nehän on vielä niinku jopa aloittanut tipsissä. Että ne ei edes niinku ole tullut mistään muualta. Mutta en mä tiedä, siis musta tuntui, että se oli niinku se valmennus ja siellä niinku panostettiin tosi paljon siihen, että niin kuin haluttiin saada niin kuin teknisiä pelaajia, tehtiin tosi paljon silleen, no kaikkea teknistä ja sitten ne valmentajat tykkäsivät siitä, että pelataan niin kuin maata pitkin ja pienissä tiloissa, niin en mä tiedä, onko se sitten niin kuin jotenkin varmasti vaikuttanut sitten siihen, että on tai no mitä mä itsekin sanoisin varmaan nykyäänkin vielä vahvuudeksi silleen, teknisyyden. Niin kyllä mä uskon, että se on niin kuin vahvasti tullut sieltä. Kyllä. Se tosiaan tipsin aika oli sulle myöskin silleen, että se käytännössä se teidän 01 ikäluokka, niin sehän jo pelkästään se ikäluokka, se nosti sen tipsin silloin kansalliseen liigaan, ja te myöskin menestyitte sitten vielä kansallisessa liigassa, tai se ei tainnut silloin vielä olla kansallinen liiga, mutta kuitenkin naisten liigaan, niin mitä sä sanoisit, että onko niinku tipsi sulle se tavallaan tällä hetkellä, jos sä katsot taaksepäin, niin onko se sun niinku semmoinen tärkein ja rakkain seura vai osaat sä laittaa niitä mihinkään järjestykseen, missä sä oot ollut? En mä tiedä, olenko mä laittaa silleen järjestykseen. Kyllä mä niin kuin tiedän, että kun tipsissä tuli pelattua niin pisimpään ja sitten niin kuin aika nuorena mä vaihoin sinne, niin on se ehkä, kyllä mä niin kuin sanoisin sen ehkä ykköseksi, mutta sitten omalla tavallaan myös se VJS silleen, kun siellä mä aloitin ja kuitenkin tavallaan sain sen innostuksen pelaamiseen, niin en mä tiedä, on silläkin jotenkin iso merkitys mulle. Kyllä. No silloin tipsissä tiedetään, että silloin Pauliina Miettinen oli teidän päävalmentaja, niin te olitte nuoria pelaajia silloin ja te nousitte liigaan ja te aloitte menestyä, niin mä voisin kuvitella, että hänellä on ollut aika iso merkitys sun uralla tässä näin nyt, kun jos miettii taaksepäin, ketä valmentajia sulla on ollut. Joo, tai Pade ei silloin ollut vielä, kun me noustiin. Silloin oli vielä siis toi Petteri Kaijasilta. Ja se valmensi meitä myös siinä 01 ikäluokassa. Niin, hänellä on myös ollut iso vaikutus, mutta sitten musta tuntuu, että Pade sitten, kun hän tuli siihen, niin jotenkin sitten me ei ehkä enää oltu sellainen niin kuin vähän niin kuin junnujoukkue, vaan sitten Just tuli niin. niin kuin sellainen ja oikeasti niin kuin tosi kokenut valmentaja ja tuntui, että oppi silleen niin kuin eri tavalla tai erilaisia asioita sitten padelta. Kyllä.
miten sä niin kuin niputtaisit tavallaan? Toki se on ehkä hankala, kun siinä on niin kuin, sä olit juniorina Tipsissä ja sitten sä tulit jo tavallaan niin kuin täysikäiseksi ja näin sitten siinä loppuaikana. Miten sä niputtaisit sitten aikaa Tipsissä yhteen ja mitä se niin kuin antoi sulle? No siis oikeastaan tosi paljon, että mitä mä sanoinkin, niin tuntui, että silleen, kun nuorena meni sinne, niin silleen ihan niitä niin kuin perusjuttuja, mitä, niin kuin, mitä nyt taitotasoja, ihan kaikki syöttötaitoja ja tämmöiset, niin musta tuntuu, että mä oon nekin niin kuin siellä tyyli oppinut. Ja sitten just se, että siellä vähän niin kuin kasvoi myös liigapelaajaksi ja sai vähän niin kuin sen oman läpimurtokauden liigassa ja näin, niin en mä tiedä, musta tuntuu, että jotenkin se oli just sellainen, että kasvoi silleen juniorista niin kuin sitten oikeasti niin kuin aikuisten tason pelaajaksi. Mm, kyllä. Sitten HJK:hon tuli siirto. Ja siinä oikeastaan kävi ikävästi Tipsille niin, että seura ei pystynyt jatkamaan silloin kansallisliigassa, ja säkin siirryit sieltä HJK:hon, niin kuin aika moni muukin siinä samassa hetkessä, niin se oli varmaan sitten kuitenkin hyppy, vaikka niin kuin sanoit, että Pade toi sen niin kuin varmaan vei sen meiningin Tipsissä vielä niin kuin ammattimaisemmaksi, mutta sitten taas se hyppy HJK:ssa, niin se oli niin kuin lisää sitä. Vai kuinka? Joo, kyllä sitten just kun siihen tuli mukaan ne kaikki olosuhteet ja no ylipäätään niin kuin kaikki ne resurssit, mitä oli verrattuna Tipsiin, niin kyllä se sitten niin kuin siltä kannalta oli just vielä steppi ylöspäin. Mm. Mitä sä sanoisit sitten, että millä tavalla sä HJK:ssa kehityit ton parin vuoden aikana, mitä sä ehdit siinä olla? No musta tuntuu siis ylipäätään se ehkä, että vaihto niin kuin ympäristöä, niin oli jo itsessään niin kuin tosi tärkeä juttu. Tai silleen, koska se Tips alkoi niin kuin olemaan jo aika sellainen niin kuin todella mukavuusalueella oli niin kuin pelata siellä ja aina niiden tuttujen kaverien kanssa, niin siltä kannalta se oli mun mielestä tärkeä, mutta sitten myös kyllä mä niin kuin HJK:ssa eniten, mitä on, tai oli niin kuin tähän mennessä saanut, niin sai sellaista niin kuin myös yksilöllistä apua. Ja esimerkiksi niin kuin, no ihan silleen yksilöllisiä treenejä ja paljon niin kuin katsottiin klippejä ja jotenkin. Musta tuntuu, että se oli ehkä sellainen niin kuin iso ero sitten, mitä oli aikaisemmin ollut. Mm, kyllä. Pakko kysyä, vaikka mä en tiedä kuinka miellyttävä kysymys se on, mutta Tipsissä tuli muutama hopeavärinen mitali ja nyt niitä on myös HJK:ssa, jos lasketaan tämäkin kausi tietenkin, kun olit sen puolikkaan kauden vielä mukana, kuinka paljon sä haluat tällä hetkellä niin kuin voittaa jotain, koska sä oot ollut lähellä nyt jo niin monta kertaa? No, pakko sanoa, että tosi paljon. ja mä oon miettinyt, että kyllä mä oon joskus palata vielä Suomeen, että mä joskus saan sen Suomen mestaruudenkin. Mm. Mutta testataan eka Norjan mestaruutta vaikka. Niin. Mm. Mitä sä sanoisit, nyt sä kävit jo vähän läpi tuossa vielä sitä, varsinkin Tipsistä noit valmentajia, mutta kuka on vaikuttanut sun uraa kaikkein eniten? Mä en tiedä, osaanko mä nimetä silleen yhtä oikeastaan. Mm. Et musta tuntuu, että mulla on ollut silleen ylipäätään tosi hyviä valmentajia. Mutta kyllä mun täytyy ehkä sanoa se just Petteri Kaijasilta, kuka valmensi meitä Tipsissä silloin junioreissa ja sitten pari ekaa vuotta naisissa, niin kyllä mä uskon, että niinku jotenkin sinä aikana löysi semmoisen oman peli-identiteetin ja myös kehittyi tosi paljon, niin ehkä hän.
Kyllä. Terkut sinne suuntaan. Joo. Mitä sä sit sanoisit, että et niin kun pelaajista, niin ketkä on ollut semmosia pelaajia, ketä sä oot ehkä kattonut ylöspäin tai miettinyt jotain niin kun tiettyjä ominaisuuksia, mitä jollain huippupelaajalla on, ja ehkä yrittänyt vähän matkia tai ottaa niitä omaan pelaamiseen, niin ketkä on sellaisia ollut? No, mulla on aina ollut esim. Thiago Silva, koska musta tuntuu, että se on sellainen tosi rauhallinen pelaaja, ja ehkä sitä jotenkin ihaillut sitten aina. Ja tämä on ihan hauska, siis joskus silloin, kun me noustiin liigaa, sitten mulla oli siis ihan meidän Suomen liigasta Tiia Peltonen, joo, ketä oli seurannut, koska hän oli myös pelannut kauan PK Vantaassa, ja sitten jotenkin itse oli, kun veljessä meillä oli semmoinen niin kuin yhteistyö PK Vantaan kanssa, niin sitten itse muistaa sieltä pelaajia, niin sitten se oli ihan hauska, että aina oli niin kuin häntä kattonut, ja sitten me pelattiinkin vastakkain, nykyään ollaankin samaan aikaan maajoukkuessa, niin se on jotenkin kivaa, mutta joo, en mä tiedä, ei mulla ehkä mitään niinku sellaisia sitten isompia, mitä on kattonut. Mutta tuntuu jotenkin, että nyt toi on silleen vähän muuttunut, jos miettii esimerkiksi semmoisia nuoria tyttöjä, jotka tällä hetkellä pelaa jalkapalloa, niin mikä on silleen hienoa, että heillä on myöskin tavallaan, koska aiemmin ei ehkä ollut edes mahdollisuutta ottaa semmoisia esikuvia naisfutiksen puolelta, koska pelejä ei välttämättä nähnyt mistään. Sä et nähnyt MM-kisoja tai EM-kisoja. Naisfutis oli niin kuin paljon pienemmässä asemassa toisin kuin tänä päivänä. Nythän säkin oot niin kuin esikuva jollekin nuoremmalle futarille, niin se on vähän erilaista, niin kuin sä sanoit nytkin, ja totta kai se on täysin ok nostaa miespelaajia, Tiago Silvaa ja muita niin kuin esikuvaksi, mutta se on tänä päivänä vähän erilaista, vaan ootko sä kelannut sitä? On, ja siis itsekin tuntuu, että on niinku vasta tälleen vanhempana sitten vähän niinku alkanut fanittaa naispelaajia, koska ei mulla tullut niinku nuorempana hirveästi katsottu. En mä siis ylipäätään varmaan katsonut niin paljon futista silloin kuin nykyään, mutta kuitenkin jotenkin nyt kun on paljon enemmän mediassa ja esillä pelaajia ja näkyy pelit monessa paikkaa, niin sitten se on, tai on huomannut, että itsekin nyt tietää tosi paljon pelaajia. Näin. Kyllä. No, sitten HJK:sta, kun tosiaan tuli siirto Branniin ja uuteen sarjaan, ja täällä chatissa kyseltiin just sitä, miten sä vertaisit Norjan pääsarjaa ja Suomen pääsarjaa? Kuinka iso ero, jos mietitään ihan vaikka vaan sitä pelin tasoa, niin kuinka iso se ero on? No kyllä mä sanoisin, että se on aika iso. Tai musta tuntuu jotenkin, että kun se pelin tempo on niin paljon nopeampi ja silleen, sulla on niin paljon vähemmän aikaa miettiä niissä peleissä. Jotenkin, no sen mä oon ehkä huomannut semmoisen tosi isona. Ja sitten musta tuntuu, että niin kuin täällä se yksilöiden taitotaso vielä niin kuin on vielä niin kuin korkeammalla. Mikä tietysti vaikuttaa just sitten sekin siihen pelien intensiteettiin ja näin. Ja sitten musta tuntuu myös, että täällä ei niin kuin joukkueiden välillä ole niin isoja tasoeroja. Että silleen se ei tavallaan niin kuin ole niin iso yllätys, jos joku vähän niin kuin häntäpään jengi ottaakin pisteitä silleen korkeammalta olevalta jengiltä. Niin se on ehkä sellainen myös. No tosiaan, kun sä tulit kansallisesta liigasta Norjaan, Braniin, ja sitten sä otit niin kuin aika nopeasti kuitenkin niin kuin paikan siinä, että sä oot saanut paljon nyt vastuuta liigassa ja myöskin noissa tšämppäripeleissä, niin oliko se niin kuin rehellisesti sulle yllätys, että sä tolleen niin kuin tälleen ulkopuolisen silmin noinkin kivuttomasti tavallaan sujahdit siihen?
No oli oikeastaan, koska mä siis olin valmistautunut silleen, kun mä tiesin tavallaan, että se tulee olemaan vaikeampi niin kovemmassa liigassa saada peliaikaa ja näin. Niin mä olin myös valmistautunut siihen, että pitää olla niin kuin valmis välillä istumaan penkillä ja sille oikeasti taistelemaan pelipaikasta. Ja siis mun pitää taistella täällä pelipaikasta, mutta siis mä oon niin kuin tosi iloisesti yllättynyt siitä, miten paljon vastuuta on tullut. Sitten kysyttiin myös sitä, että minkälainen meininki on sitten katsomon puolella, jos vertaa kansalliseen liigaan, niin ainakin tuosta jostain katsoin, että silloin kun te pelasitte noita tsemppärikarsintoja, niin silloin oliko Rangersia vastaan, niin oli yli 8000 oli teillä kotiottelussa yleisöä. Se kertoo jo jotain, että kyllä siellä niin kuin luvut on vähän isompia kuin Suomessa. Joo, siis mun mielestä meillä on nyt, oltaisiko me nyt tänä aikana, kun mä oon ollut täällä, niin pelattu 3 peliä siinä niin kuin Ranin stadionilla. Ja niissä peleissä on aina ollut mun mielestä, just jossakin oli toi 8500 vissiin. Ja sitten on ollut yli 6000, niin se on kyllä ollut musta tosi siistiä. Ja sitten kun huomaa, että täällä on sellainen kulttuuri, että niin kuin fanit tulee niissä Brannin vaatteissa peleihin ja oikeasti laulaa niitä kannatusbiisejä pelien aikana. Ja sitten meillä on just, että pelin jälkeenkin meillä on aina tiettyjä juttuja, mitä me käydään niin kuin huutamassa niiden fanien kanssa, niin mun mielestä se on ollut kyllä tosi siistiä. Ja kyllähän tässä nyt, niin kuin, jos pelkästään niin kuin tätä vuotta, nyt kun kohta ollaan joulussa, niin sun vuotta niputtaa yhteen, jos ajatellaan, että se on alkanut silloin tammikuussa sieltä jostain synkästä talihallista tavallaan klubitreeneistä, ja nyt mietitään, että sä pelaat Norjassa, sä pelaat Champions Leagueassa tommosia joukkueita kuin Lyon, niitä vastaan, niin, onhan tämä ollut aika niin kuin sekopäinen vuosi. Oletko sä Joo. ehtinyt sitä sulattelee yhtään vai onko se nyt niin kuin jouluna sitten sen aika? Joo, musta tuntuu, että ehkä jouluna vasta ehtii sulatella, mutta siis sitä mä oon sanonut niin kuin itsekin, että en olisi kyllä uskonut ennen kautta, että yhtäkkiä pelaan Champions Leagueassa ja edes ulkomailla, niin jotenkin, en tiedä, tuntuu aika uskomattomalta, mutta en valita. Minkälainen tähän mennessä, nyt on 3 ottelua pelattu sitä lohkovaihetta, ja sitä ennenhän teillä oli tietenkin karsinnat, mitkä sujuu hyvin, ja te pääsitte ensimmäisenä norjalaisjoukkueena käsittääkseni ylipäätään tuohon Champions League lohkovaiheeseen, niin tähän mennessä minkälainen toi matka on ollut? No siis, siis just niin kuin sanoit, meillä meni ne karsinat niin kuin tosi hyvin. Ja totta kai kävi myös, tai meillä on käynyt noissa arvonnoissakin silleen hyvä tuuri, että me ollaan oikeasti saatu sellaisia vastustajia, ketä vastaan niin kuin meillä on tosi hyvätkin chanssit ja silleen ollaan oltu ennakkosuosikkeikin monessa pelissä. Mutta joo, musta tuntuu, että me ollaan myös saatu niin kuin, jossakin sarjapeleissä meillä on ollut vähän vaikeuksia saada sitä peliäkin toimimaan, mutta sitten jotenkin tsemppäripeleissä meillä on aina niin kuin mennyt tosi hyvin silleen pelillisestikin, niin mä en tiedä, onko se sitten jotenkin, että on erilainen lataus niihin peleihin tai jotain, mutta en tiedä, mun mielestä tämä on ollut tähän mennessä kyllä tosi, tosi onnistunut matka ja toivottavasti vielä jatkuu tästä eteenpäin. Kyllä, toivotaan. Puhuit just tuosta niin kuin latauksesta ja tuosta, niin huomaat sä itsessä sen, että kun on pelipäivä Champions League lohkovaiheessa versus tuommoinen, niin kuin, no toki se Norjan liigakin on sulle vielä aika uusi juttu, mutta tuommoiseen niin kuin normiliigapeliin verrattuna sitten joku tsemppäripeli, niin huomaat sä, että siinä on aamupalalle, kun mennään joukkueen kanssa tai jotain muuta, niin siinä on vähän erilainen semmoinen joku virinä. Joo, kyllä mä huomaan ja mä itse asiassa tostakin just kun mä mietin, niin mä en ole hirveän sellainen jännittäjä ennen pelejä, mutta kyllä nyt ennen näitä
lohkovaiheen pelejä. On niinku itsekin koko päivä ollut vähän silleen, no, kohta pelataan. Ja musta tuntuu, että se on vaan hyvä juttu. Niin. Mm. Ja teillä oli nyt kohta sitten lohkos ensimmäistä kertaa viime viikolla Lyoni, mikä on ihan niin kuin tällä hetkellä yksi maailman parhaista joukkueista, minkälaista on pelata tuommoista jengiä vastaan, silläkin he ei ole hävinnyt tällä kaudella yhtään peliä, että Ranskan liigas porskuttaa niin kuin voitosta voittoon sama tšämppärissä ja suurin piirtein ei päästä edes maaleja missään pelissä, niin ja siellä on sellaisia pelaajia, mitä on niin kuin säkin oot kattonut varmaan MM-kisoissa ja EM-kisoissa ja just semmoisia, mitä katsoo ehkä vähän ylöspäin, niin minkälaista tommosia pelejä on pelata, ja se voi olla se ekstra altaus ehkä vielä vähän korkeampi. Mm. Joo, siis oli kyllä huomas ennen tuota peliä, että jännitti, ja kyllä siinä pelissäkin sitten tunsi sen, että pelaa niinku ihan maailman huippuja vastaan, ja ehkä se oli aluksi vähän semmoinen, totta kai siihen oli valmistautunut, mutta silleen vielä sellainen, että ollaanko nyt niinku ihan välissä tässä pelissä. Mutta sitten, en mä tiedä mitä nyt me ollaan katsottu niinku jälkikäteen läpi sitä peliä ja niinku katsottu just videolta, niin jotenkin kyllä sitten huomaa myös sen, että oli siinä paljon hyvääkin ja kyllä me pystyttiin niinku oikeasti haavoittamaan niin kuin yhtä maailman parhaistakin jengistä, niin sitten tavallaan sekin kyllä tuo sitten sitä itseluottamusta. Mm, kyllä. No, te saatte nyt revanssin tällä viikolla. Nyt on maanantai, kun me tehdään tätä lähetystä, mutta torstaina teillä on Lyon uudestaan vasta silloin kotona. Ja tietysti kiva saada tuommoinen maailman huippujoukku ensinnäkin kotiin. Toivotaan, että siellä on mahdollisimman kylmä ja vähän heitellä, fanit pääsee heittämään lumipalloja tai jotain, mutta minkälaista iltaa sä odotat? Voisi kuvitella, että siellä on aika kivasti myös porukkaa taas lehtereille. Mm. No siis kyllä mä odotan vielä jotenkin niinku sellaista parempaa suoritusta kuin mitä meillä oli tuolle tietty vieraspeli on niinku vaikeampi. Ja no meillä itse asiassa, no mehän nyt me pelataan niinku eri paikassa, missä normaalisti, koska me ei saada tietty, tai ei pysty tähän aikaan vuodesta pelaamaan Nurmella. Mutta se kenttä, missä me nyt pelataan, niin se on niinku loppuun myyty. Niin kyllä mä odotan, että tulee hyvä tunnelma ja silleen, että sekin tulee vaikuttamaan peliin, että siellä on oikeasti niinku meidän kannattajia varmaan melkein pelkästään paikalla, niin uskon, että siitä voi tulla yllättävän tasainen siitä pelistä. Kyllä, ja niin kuin nähtiin oliko se Eurooppa-liigan puolella tuossa muutama kausi sitten, kun Bodo Glimt voitti AS Rooman kotona silloin, ja silloin just Mourinho heiteltiin lumipalloilla ja kaikkea muuta, niin toivotaan, että tälläkin kertaa ottaa niin kuin kotiedusta kaikki mahdollinen irti. Mm. Kyllä. Kyllä. No hei, nyt tietenkin, niin kuin tiedetään, niin koska pelit kulkee hyvin, on kulkenut jo pitkään sekä ensin niin kuin tietysti HJK:ssa ja nyt Norjassa, niin susta on tullut myöskin helmari ja nimenomaan sitä niin kuin vakiokamaa tuolla helmareissa, niin se on varmaan semmoinen, no, jokainen haluaa tietysti edustaa sitä omaa maajoukkuetta, ja sä oot käynyt myös sen maajoukkueputken läpi sieltä junnumajuista lähtien, kysytään näin ensin, että oliko se niin kuin sulle jossain vaiheessa, kun sä aloit pelaamaan jalkapalloa ja sä aloit olla hyvä siinä, niin unelmoit sä maajoukkueesta? Joo, kyllä unelmoin, ja jotenkin just varsinkin silloin, kun alkoi kaikki niin kuin junnumaan joukkueet, niin sitten oli sellainen, että haluaa niin kuin edetä ihan sinne A-maan joukkueeseenkin asti, niin en tiedä, on se kyllä, sekin tuntuu edelleen vähän uskomattomalta, mutta joo, on kyllä hienoa.
Kyllä. Ja nyt musta jotenkin tuntuu, että tällä hetkellä niin kuin helmareiden ympärillä, vaikka tiedetään, että helmarit oli, niin kuin, oli EM-kisoissa ja näin, mutta jotenkin ehkä jopa enemmän sen jälkeen nyt, niin helmareiden ympärillä tuntuu, että on jotenkin tosi semmoinen positiivinen fiilis ja se kasvaa koko ajan. Siellä on paljon porukkaa myös niissä peleissä ollut lehtereillä ja tuntuu, että joukkueessakin on semmoinen tosi hyvä sellainen niin kuin positiivinen vire ja kaikki viihtyy siinä. Mutta sä niin kuin allekirjoitat sä näitä juttuja? Joo, allekirjoitan kyllä ja musta tuntuu, että just kun meillä on mennyt pelit silleen tuloksellisesti tosi hyvin, niin sitten jotenkin tuntuu, että sielläkin on niin kuin pelaajilla itseluottamus tosi korkealla ja sitten tuntuu, että niin kuin koko jengi myös uskoo silleen siihen, että me oikeasti voidaan pärjätä. Mutta niin, no mielenkiintoista myös nyt, kun noustaan sinne A-liigaan, niin sitten tulee oikeasti tosi kovia pelejä. Niin sitten mielenkiintoista nähdä, miten siellä menee, mutta jotenkin tuntuu, että kaikilla siellä on tosi kova usko jotenkin meidän joukkueeseen. Kyllä. Miten sä koet, niin kuin minkälaisessa tavallaan pisteessä helmarit on tällä hetkellä? Mä oon kysynyt tätä useilta, ketä on ollut tuossa helmarit-ringissä nyt niin kuin mukana tässä viimeisen, sanotaanko, vuoden aikana, koska niin kuin tiedetään, niin noiden kisojen, EM-kisojen jälkeen niin paljon pelaajia lopetti peliuran tai lopetti maajoukkueuran ja on ollut paljon vaihtuvuutta just niin kuin valmennuksessa ja pelaajissa, minkälaisessa pisteessä siellä ollaan nyt, onko se niin kuin, tuntuuko susta siltä, että se on niin kuin loksahtanut kohille, ainakin tulokset on ollut huikein hyviä nyt tuossa Nations Leagueissä. Siis joo, musta tuntuu, että tällä hetkellä siellä niinku oikeastaan on just silleen, tai löytyy paljon kokemusta, mutta sitten myös niinku alkaa olla tosi paljon sellaisia niinku nuoria ja potentiaalisia niinku pelejä, ketä varmasti tulee tulevaisuudessakin pelaamaan siellä, niin musta tuntuu, että se on sellainen hyvä yhdistelmä tällä hetkellä siellä. Kyllä. Ja joo, no niin kuin tässä nyt tulee toistettu itseä, mutta niin kuin sanoin, niin sitä on ollut jotenkin niin kuin upea seurata sitä kaikkea, mikä tällä hetkellä helmareiden niin kuin siinä niin kuin, mitä tapahtuu sen joukkueen ympärillä se kaikki, koska se on jotenkin niin positiivinen. Vähän samanlainen, sanoisin, että samanlainen meininki, mitä oli huuhkajilla, kun huuhkajat meni EM-kisoihin, niin nyt musta tuntuu, että on semmoinen samanlainen momentum on päällä niin kuin helmareiden. Nyt on tietysti tapahtunut paljon tässä viimeisen niin kuin vuoden aikana sulla. Mitkä on sellaisia juttuja, mitä sä tällä hetkellä niin kuin tavoittelet jalkapalloilijana tai missä sä pyrit kehittymään? Tavoitteita, no siis ei ole ehkä mitään tosi selkeitä, että nyt tällä hetkellä just tuntuu, että keskittyy siihen, että tähän Champions Leaguean ja sitten ensi kaudella tietysti siihen, että haluan niin olla auttamassa jengiä, että voitetaan mestaruus ja näin, mutta no sitten henkilökohtaisesti ehkä tällä hetkellä se, että koska on edelleen tosi uusi tässä sarjassa, niin se, että pystyy niinku sopeutumaan tähän tempoon ja tasoon, niin on vielä työn alla. Ja sitten just ehkä siihenkin liittyen se, että pystyy niinku sitten tälläkin tasolla alkaa hyödyntää niitä omia vahvuuksiaan ja käyttämään niitä vielä enemmän. Niin ehkä noin on nyt tällä hetkellä semmoisia, mihin keskittyy. Nyt on ollut tietysti, niin kun, jos ajatellaan, että sä oot vetänyt periaatteessa pre-seasonin sieltä viime tammikuusta lähtien tai alkanut hommat sieltä, ja nyt ollaan joulukuussa, niin
tämä on ollut pitkä rupeama, miten sä koet, että tuommoinen niin kuin henkinen ja fyysinen kuorma, niin oot sä pysynyt kunnossa ja miten sä jaksat? Mä kans kuulin, että jotain ainakin käden kanssa ollut jotain huolia, mikä ehkä vaatii jotain operointiakin. Joo, siis no tosiaan on ollut aika poikkeuksellisen pitkä kausi. Ja no siis mitä isommilta jutuilta tai niinku loukkaantumisilta on kyllä välttynyt, että kesällä oli siis pientä jotakin niinku rasitusvammaa, mutta sekin aika nopeasti niinku meni sitten ohi, ja no nyt tuossa kuukausi sitten pelissä, se oli toki semmoinen niinku kontaktitilanne, niin mursin käden. Mutta joo, sekin on nyt siis ihan hyvässä kunnossa, ja olen pystynyt niinku treenaamaan ja pelaamaan, niin sekä ei sitten lopulta ollut niinku mikään niin iso juttu. Okei, mutta onko se semmoinen vamma, että se vaatii sitten jotain hoitoa kauden jälkeen? En mä usko. Siis mul on nyt vielä, täytyy käydä kuvauttaa se uudelleen ja sitten tietää niinku paremmin, miten edetään, mutta tällä hetkellä ei pitäisi olla. No niin. No mutta pikkujuttuja, käsi vähän murtuu. näitä tulee. Mitä turhasta valittaa? Tosiaan nyt yksi jättimäinen peli vielä edessä ja sitten joululoma edessä Suomessa semmoinen se noin viikon verran millä tai jotain sellaista, niin miten meinaat loma käyttää? Veikkaan, että aika lailla on kotona vaan perheen kanssa ja sitten varmasti yritän nähdä mahdollisimman montaa kaveria myös siellä, että en tiedä, ehtiikö sinne paljon muuta tehdä. Just näin, se menee aika nopeasti ja sitten takaisin taas sorvi ääreen. Ihan super upea juttu, että pääsit keskiympyrän vieraaksi ja saatiin aikataulut natsaamaan tässä jättimäisten kovien pelien välissäkin, niin oli kiva, kun kerkesit tulla juttelemaan meidän kanssa ja kaikkea hyvää ensinnäkin nyt torstaihin tietenkin. Lähette kaataa Lyonin kotona ja sitten sen jälkeen joulunviettoon. Ja kyllähän eikö me nyt voida jo sopia se, että tuosta otetaan kuitenkin jatkopaikka tuosta lohkosta? Joo, se on kyllä. Jatketaan pitkää kautta entisestä vielä. Joo. Just kyllä. Näin. Mutta hei, kiitos, iso kiitos sulle ja oikein mukavaa joulua ja uutta vuotta ja tsemppiä peleihin. No, kiitos samoin. Palataan. Moi moi. Joo, moikka. Iso kiitos Joonna Tynnilälle vierailusta keskiympyrässä ja vielä kerran kaikkea hyvää tulevaan ja jatkoa ja ennen kaikkea tsemppiä Brannille noihin Mestarien liigan peleihin Lyonia ja muita maailman huippuja vastaan. Mutta tässä oli kaikki keskiympyrästä tällä kertaa. Vielä on jouluspesiaalia tulossa ennen kuin vetäydytään pikku tauolle ja sitten ensi vuoden puolella palataan, mutta ei ihan vielä, koska jouluspesiaali on tosiaan meillä edessämme, mutta nyt tässä kohtaa en muuta kuin oikein paljon kiitoksia seurasta ja palataan ensi kerralla. Moi moi!